persoonallisuus on seurausta ihmisen kokemuksesta. Se on summa kaikesta, mitä hän on sanonut, tehnyt, tyntenyt, ajatellut, toivonut ja uskoi. Se on seurausta hänen reaktioistaan itse asiassa. Jos hän todella jakaa itse tietoisena persoonallisuutena, hän voi tehdä sen vain siinä määrin, että hän ylläpitää jatkuvaa tietoisuuden virtaa. Miten se eroaa persoonallisuudesta merkistä? Onko se pysyvä vai väliaikainen? Ovatko sielu sälytänyt yksilöllisyytensä kuoleman jälkeen? Nämä ovat toistuvia kysymyksiä. Ihmisjärjestelmä voidaan hyvin kutsua helväksi, dynamoiksi, koska energia on määrä.